Katsotaan kuinka nopeaa on heti käyttövalmiin Helvar Node Multisensor tilaratkaisun käyttöönotto on käytännössä. Tässä meillä on Helvar Node Multisensor, johon on yhdistetty 2 DALI 2-valaisinta, 1 lisäsensori sekä Helvarin DALI 2 ohjauspaneeli. Node Multisensor antaa laitteelle DALI-osoitteet sekä DALI-linjalla olevien lisälaitteiden perusteella tarvittavat muut toiminnot, kuten painiketoiminnot. Kaikki tämä tapahtuu automaattisesti noin minuutin kuluessa. Kun valaisimet ovat valmiit ja käyttöönotto on suoritettu, valaisimet sekä siinä linjassa olevat lisälaitteet identifioituvat eli vilkuttavat valoja. Tämän toimenpiteen jälkeen tiedät, että tila on täysin käyttövalmis. Voimme kokeilla tätä painikeistolla, joka on kytkettynä ratkaisuun. Voimme sammuttaa valot painikeistolla, voimme tehdä tilannekutsuja ja kaikki tämä toimii automaattisesti. Tämän jälkeen voitte poistua tilasta ja tulla tilaan uudestaan sytyttääksenne jälleen tilanteen valot. Tila toimii nyt automaattisesti läsnäolotunnistuksen, päivänvalotoiminnon ja manuaalisen ohjauksen avulla.